Heipä hei ja tervetuloa katsomaan Frisbee Golfin Pro Touria Oulusta ja Oskari Wikströmin tanssikilpailua. Joo, siinä näytti ne Suomen mestari frisbee heitossa, mutta niin en välttämättä nyt antaisi pisteitä tuosta tanssimisesta. Ai. Joo. Oli, ei pitäisi nauraa. Hyvät alkulämmöt, joten tollekin voi ottaa. No ihan samanlaiset itsekin otan, niin mitä tässä nyt. Just näin. Hei, minä olen Arttu Hiltunen ja mulla on kaverina Rauli Rändi Savela. Me ollaan Oulun Virpiniemen Pro Tourin ensimmäistä kierrosta ja kakkososaa, eli takaysiä tässä nyt sitten selostelemassa. Ekan 9 väylän jälkeen Lauri Lehtinen -5, Väinö Mäkelä -5, Oskari nollissa ja Antti +2. Ja tässä näkyy top 8 ensimmäisen 9 väylän jälkeen. Siellä on Niklas, Jesse ja Mikael pistäneet pikkusen vielä paremmas kuin Lauri ja Väne. Mutta kisa on vielä tosi tasainen ja kisa on myöskin alussa. 3 kierrosta pelataan, joten hirittain paljon on vielä frisbeegolfia pelaamatta. Joo, tässäpä meillä sitten lähdetään, niin väylä numero 10, par 3, 85 metriä. Tämän väylän vaikeus löytyy, no enpä sano mitään, nyt on kyllä, tätä heittoa en ole nähnyt. Isolla antsalla kaiken yli. Onko niinku rolleria? Ei varmaan ollut tarkoitus painaa rolleriksi sitä, mihinhän se kiekko lopulta päätyy. No, miksei? No, siellä se on ringin nurkilla. Ollaan siinä. Meinasin sanoa, että tässä pelataan jonkin sortin skippipeliä. Siinä on pieni tuommoinen nyppylä, mikä kyllä syö sen skipi hyvin, hyvin nopeasti. Että itse heitin tähän näin hyvin vakaata driveria. Okay. Ihan vaan sillä, että ne sai sen skipin tuonne korille ja pääsi tuon pienen nyppylä yli. Aivan. Minkälaisella menestyksellä? No, kyllä se kerran onnistui. Noniin. Elikkä tosi hyvä menestys. Kyllä, kyllä. Siellä Väinö nakkas A2 tuohon rinkiin ja näyttäisi Oskarilla jääneen just ringin ulkopuolelle. Ja Antti kanssa kattelee semmoisia väyliä, mitä ei oikeakätiset yleensä kattele. Paitsi Lauri. Siihen aika mukava puuosuma. Katsopas mikä rolli. Kyllä. Onko siellä kaikki ringissä? No itse asiassa taitaa olla niin, että sekä Väinö että Oskari on ringin ulkopuolella. Ja Lauri. Laurikin jäi näin kauan. Se jäi yllätyksen kaikista kauimmassa tässä. Ja aivan, siis tietenkin tarkoitin Lauria eikä Väinöä. Joo. Aivan. Kuka? Mitä näitä nyt on? Lauri ei ihan saanut ketjuista kokonaista osumaa, mutta Oskari sai. Kyllä, siinä on nyt vaihtanut Lauri ja Oskari paikkaa. Että Laurilla vähän vasemmalla ja Oskarilla keskellä. Että etuysillähän se meni toisinpäin. Oho! Väinö painaa keskelle ylös. Ja Antti ottaa birdie. Hyvä, kun tuossa aloitettiin toi kisa sille, että Lauri ja Väinö naulasi kaikki väylät suunnilleen ja Oskari ja Antti taisteli paarien kanssa, niin nyt tässä oli heti väylä numero 10 vaihtui sitten housut jaloista. Joo. Katsotaan, jatkuuko loppuun asti tällä menolla, että kuinka tasaiseksi menee. Joo. Mukava nähdä, että Oskarikin pääsi miinuksille tässä. Sitä jo tuossa uumoiltiin ensimmäisen 9 jälkeen, etteiköhän Oskari rupea hyökkäämään tässä nyt sitten. Joo, ja sitten onkin väylä numero 11. Tässä on tässä kohti juuri, missä kamera oli, niin on se sviitti, mihin haluaa kieko, josta on sitten melko simppeli haiseri saada tuonne korille, että siinä on aika kivan näköinen väylä. Mutta tässä avaus on, niin sinne voi heittää antsaa, tuolta kiertää puut vasemmalta, taikka sitten tästä kolosta, mistä Oskari painaa, ja siihen kun pieni feidi saadaan tuohon kiekkoon, niin se ei tainnut ihan tarpeeksi valua tuonne vasemmalle, että olisi niin kuin täydellinen paikka, mutta varmasti on jotain koloa, mistä heittää korille. Kyllä näin. Ja Antti lähti osuvan puihin siinä. Lauri lähti hakemaan isoa antsaa. Voisiko rolleri uudestaan? Niin. Ja tää on iso antsa ja kylläpä kääntää paljon, mutta onpa tosi kaukana. Se on, onko se siellä mäen päällä? No onhan se siellä. Siellä varmaan on ihan hyvät pelipaikat. Minä en käynyt tuolla noin. Oho, miten se Väinö? Saako Väinö siihen loppuun sen mukavan feidi, että ne
On se paremmalla paikalla kuin Oskari. Tässä on vaikeaa, kun siinä on tuommoinen nyppylä, minkä yli pitää päästä, niin siinä kyllä fiksusti Antti laittaa pienen antsan tuohon, että saa sitä kiekkoa vähän menemään tuonne ylöspäin. Mutta... Oliko muuten Antti ensimmäinen fore? Kyllä taisi olla. On hyvän näköinen heitto. Kyllä taisi olla. Suotta on sitä säästellyt, kun noin hyvin heittää. Joo. Katsotaanpas. Sieltä Oskari lähtee hakemaan. Oi. Oli sanomassa, että ihan hyvän näköinen lähäri, mutta sehän olikin runi. Joo. Siitä se on. Niinhän sitä sanotaan täällä Jyväskylässä. Overstable Kari. Kyllä. Aivan mieletön haku. Aivan törkeä hieno heitto. Ja Väne on siis täydellisessä paikassa. Se meni just siihen, mihin pitikin. Sieltä no, pitäisi vaan... varmaan midarilla jatkamaan tuosta. Vai oliko tuo jopa se A2? Todennäköisesti A2. Siitä ei ole kovin pitkä matka tuosta mäen päältä enää. No. Että... Laurilla on kyllä erikoinen paikka. Joo, en kyllä nähnyt kenenkään ennen tuolla olevaa. Siinä oli hirveän pitkä antsa. Että niin. Ei varmaan ole kuin 40-50 metriä, mitä tuossa vippasi. Harmisti jäi just noiden parin puun taakse tuossa, vaikka on niin kuin 10 metrin sisällä, niin siltä voi olla vähän esteellinen putti tuossa. Antti vaan nostelee alle siitä. Jotainhan saako onko haaralta putattua sen verran ohite tuosta puusta, että... Melko, melko tuima ilme oli, on, että näitä hän pystyy melkein lukemaan tuosta naamasta. Huokailee helpotuksesta sinne samalla. Väinölle birdiputti. Ja nyt ei ollut liian korkea. Joo. Harvemmin Väinöltä huonoja putteja nähdään. Se on just näin. Antti nostelee paari ja Oskarilla on nosto birdi siinä, kun ei nyt eagleä tullut. Mutta oli kyllä hieno heitto. Aivan mieletön. Siinä näytti Suomen mestari taas vähän omaa skillsettiä. Sitten tullaan vähän erikoiselle väylälle, eli väylä 12. Tää tässä videolla tuo näyttää ehkä vähän ohuemmalta, mitä se oikeasti on. Se on 78 metriä alamäki. Autti on toki takana, mutta ne... Tämä on semmoinen väylä, että kyllä täällä birdiä otetaan joka... Tuommoinen kivi. Aika tarkka heitto. Oh, kyllä, yritetpä osua tuohon. Joo, tuo oli sama peliheitto, minkä minäkin, että mäkin heitin tuohon... Kämmenellä yritin heittää tuohon juurikin tuohon lipun kohdalle. Että se siitä pompahtaa vaan korille. Että kämmenellä... jonkinlaista skippiä, taikka rystyllä jonkinlaista skippiä, että heitetään kiekko maahan. Kyllä. Ja sitten se siitä pomppaa korille. Join. Sinne loikki kanssa kympirinkiin. Joo. Sinne jää nyt sitten Oskarille vähän pitempi ruri tähän, mutta varmasti hakee. No aivan Tämä on jos niitä pakkopördiväyliä nyt on oikeasti olemassa, niin kyllä tämä on yksi semmoinen täällä Pro Tourilla. Ihan hyvä haku oli ja fiksu tolleen distance control putti, että ei lähtenyt mitään täyttä spin puttia hakemaan, kun se kuitenkin takana on se autti. Kyllä. Ja siis olihan siinä nyt mielettömän huono tuuri. Aivan, siis käsittämättömän huono tuuri. Mä sanoisin, että tuolla naamalla menee. Oho! Ei. Taas vähän vasemmalle. Lauri kun jätti hupparin pois päältä, niin heti rupesi putti olemaan hankalampaa. En tiedä, onko kausalisaatiota ilman korrelaatiota, mutta tältä se nyt vaan vaikuttaa. Joo. Ja sieltä sitten nostopaaret sitten. Siinäpä mä menin nyt sanomaan pakkopördiväylä ja mahdollisesti helpoin väylä, niin eipä tullut kuin Väinölle pördi. Kyllä. No, ehkä nämä nuoret herrat halusivat antaa vähän tasoitusta teille vanhemmillekin sitten tässä. Että jos... No se on kyllä on kyllä mukavaa, että näin on päässyt se käymään. Kunnon solidaarisuutta. Joo. Jaha, sitten on väylä 13. Se on Haiser-väylä. Se on niin, tällä väylällä niin se on oikeastaan, että löytää vaan se oikea kulma, mihin heittää tuo haiseri. Et se on
siinä on vähän liian aikana. Joo. Eli tässä väylällä kuitenkin niin pitää jonnin verran päästä tuonne vasemmalle. Että siinä ei saa ihan liian pitkäksi mennä, mutta niin kuitenkin sen verran ilmaa, että niin se painaa tuonne vasemmalle aika mukavasti. Vähän Oskarillakin ampuu vähän tuonne mehtiin. Joo. Mietin, että olisiko tässä tuommoinen skippiheitto niin kuin pelikirjelläkään? Mitä luulet? Joo, näkisin, että sekin on ihan semmoinen, mikä pelittää. Mut nää hakee nyt tätä korkeita. Siinä näyttäisi, että nyt ollaan niinku semmonen, mikä piti. Joo. Se on 6 metriä pitkä. Sieltä voisi vasuurilla tullakin jonkinlainen skippipeli. Kyllä. Joo, aina jo sinne ringin reunalle. Kyllä. Sinä ei ole kuin yksi puheessa. Vainallakin kuitenkin kävi sen verran tuuri, että vaikka lyhyeksi jääkin, niin on kuitenkin esteetön. Esteetön heitto tossa. Pääsee joo hakemaan ja no, alle jäi. Kyllä siinä oli niin pitkä, että oli semmonen toivotaan, toivotaan. Ja vähän oli Oskarillakin, että sinne päin. Kyllä. Ja toivotaan, että menee koriin, mutta ainakin siihen koriin alle. Matalan prosentin heittohan on joka tapauksessaan, että eihän vaikka miten on Suomen mestari, niin tota, ei noi ihan niin kuin tota joka päivä mene sisään. Joo. Antti puttuisi vähän korkeen ja mietis mä nyt sitten Laurin putti näkemättä, vaan onko se vasta tulossa? Se on vasta tulossa, Laurin putti. No, Antilla hyvän näköinen putti siihen. Otettiin paari pois ja sieltä onko Laurilla? Kyllä. Hieno poika. Ja Lauri on nyt taas Väinön kanssa tasoissa, 7 alle molemmilla. Tiukkaa on vääntö. No. No niin, sitten päästäänkin väylän 14 kimppuun. Tää onkin aika hauska heitto. Itse tykkäsin tästä näin, että niin harvemmin näkee tämän mallista väylää. Et siinä on tosi korkea ylämäki ja sinne heitetään kämmenellä on vaikka ahkon kiekko antsaa haetaan. Ja yritetään päästä siihen just rinteen toiselle puolelle, että pikkusen rullaisi alas. Niin kuin tuossa Laurilla nyt näyttäisi tekevän. Joo, ja jos vähän enemmän potkua laittaa, niin sen kyllä saa tässä aika mukavasti siihen korin allekin. Rystyjäkin kyllä näkyy tällä väylällä paljon, mutta siinä on tämmöinen ongelma, että se onkin vaikea saada tuolla mäen päällä yhtäkkiä kääntymään toiseen suuntaan se kiekko. Että ellei ole Väinömäkelle ja ottaa sitä harkitun, selkeästikin harkitun puuosuman tuohon. Joo, kyllä. Ja Oskari laittaa melkein mukiin. Melkein mukiin. Aika ilkeä pomppu, mutta ringissä. Ringissä. Kyllä tosta pitäisi Oskarin kyllä saada sisään. Antti, että tämä on varmaan ihan hyvä heitto. Onko liian matala? Ei. Liian kova. Liian kova. Eli tämä toisin sanoen liian matala. Niin, kyllä. Lauri laittava alle. Joo, siinä on aika jyrkkä rinne tuossa, että ne ei varmaan halunnut putata tuolta, missä Antti on, jos menee ohite. Joo, ja nämä alamäki, ylämäki putit, varsinkin alamäki putit on semmoiset, niitä ei oikein pääse oikein treenaamaan missään. Että totta, jos miettii vaikka talvikauden treeniä, ylämäki putteja voi treenata vaikka koripallokori, mutta tota, alamäki putteja ei oikein missään. Joo, harvemmin on tuota niin reenikorit missään mäessä. Niin. Sieltä Oskari taas, että pöydin Väinölle merkattiin paari siitä. Se oli Oskarilla itse asiassa paari. Oskarilla meni niin ensimmäinen putti ohi ja kato. Kyllä ne paljon on muuten niinku porukalla niin tuota ketjuja kilistellyt on tässä. On joo. Siitä tuli sitten power frame. Joo. Siellä annettiin ohjeita, että kuinka Oskari voi korjata ensi kerralla, että se olisi suoraan korissa sitten. Joo, tämä seuraava väylä on hyvin lähellä tuota väylä 12. Joo. Että ehkä pikkusen on tuossa alussa enemmän puita, mutta käytännössä on
sama väylä. Aivan. Oli muuten tosi komeita drone-kuvassa tuossa taas Jarkko Autiolta. Hyvä, ettei koriin pistänyt droneja. Joo. Ui, oli kyllä kauninnäköinen heitto, mutta pikkusen leveä. Joo. Tämä on tuotani siis selkeästi haastavampi näistä 12 väylä ja tämä 15 väylä. Niin joo. Tässä on pikkusen enemmän tuota kaveria siellä ees. Ehkä Oskari nyt ei löyä kiveä sieltä. Ei löytänyt. Ei löytänyt. Pikkusen jätti lyhyeksi, mutta se oli ihan fine. Oho. Ja Antti lähtee hakemaan pommia sieltä. Ja taakse pitkäksi, mutta tuosta on esteetön taas laitella sitten, että jos yhtään tuntuu siltä, että 12 metrin putit menee sisään, niin miksi ei tonne? Joo. Väinä joutuu vähän kurkkimaan sieltä, että mistä kori löytyy ja siihen sitten alle löytyy kuitenkin kiekko. Antille varmaan jo maistus tämmönen. Ja kyllä, hieno putti. Todella oli hieno. Tosi hieno putti. Tossa ei jätetty korille mahdollisuuksia sylkeä ulos enää. Ja siinä näki oikein, että ei kehon liikkeissä näkynyt mitään nykimisiä, vaan oli hyvin pehmeästi. Uusinnat ja kaikki. Joo, kyllä komea putti. On. Hyvin pehmeällä liikkeellä mentiin. Oskari navakassa tuulessa puttas hienosti. Todella kyllä. Hienosti. Kyllähän näiltä kavereilta näkee koko ajan hienoja putteja, että niin me ei vaan pistä merkille, kun se on se pari senttiä ollut ohi siitä. Että niin, totta. On se ja siellä. Ja Laurikin sai sisään. Tästä 3 birdia ja 1 paari. On vähän jopa yllättävää, että näin paljon paremmin pääsevät tämän väylän kuin se edellisen. Joo, kyllä, kyllä. Sitten tullaankin väylälle 16, joka on niin... Tämä onkin ihan hauska väylä. Että tätä mä kutsuin semmoiseksi kotitekoiseksi väyläksi. Ja siinä on tuommoinen kylänmiesten rakennelma, minkä läpi pitää mennä. Okei. Triplamando ilmeisesti. Kyllä, siinä on triplamandoja. 85 metriä. Että onko ylämäkeä kuitenkin? Siinä on pieni semmoinen nyppylä tuossa eessä. Että paha sanoa... Tämä on vähän semmoinen väylä, että kun tuossa kävi harjoittelemassa, niin se tuntuu tosi helpolta heittää tuonne korille. Mutta sitten itse kisakierroksessa, niin sitä tahtoi vaan heittää tuohon koloon ja ihan samaa, mihin se menee. Mutta onneksi se kolo on sen verran kaukana, että jos sitten läpi menee, niin se on kyllä kori on oikea suunta jo siinä vaiheessa. Kyllä, mutta tämmöisiä, niin kuin Oskari heitto, niin paljon näkyy, että vaan yritettiin siihen koloon, että unohdettiin se koko kori kokonaan. Siinähän on, jos se menee tuosta mandosta ohiten, niin... Siinä on suoraan tuossa mandoportilla sitten droppari, mistä jatketaan. No olipas Antillakin matala heitto siihen. Ei kyllä varmasti aikanut tuommoista. Joo. Mites Väne? Vänellä on nyt oikea tekemisen meininki tässä. Tuossa oli tekemisen meininki. Et siinä mentiin korille eikä vaan tuosta kolosta. Just näin. Siinä taustalla näkyy... Näkyy tuo mäkihyppytorni. Joo. Kyllä se oli Arttu. Joo. Mäkihyppytorni. Siinä Laurilta nätti forelähäri sinne ja Anttikin varmaan vaan heittää sinne, että pääsee putille. Mutta Oskari varmasti kyllä katselee tätä birdin nälkäisenä. Joo, tässä on sinänsä tää on ihan ajettava pitemmältäkin. Oi, joi. Tuo oli varmaan 20 metriä. Miten ne voi laittaa koko ajan noita hirveitä putteja? Hei, ne on Suomen mestareita. Niin. Tai ainakin toi kaveri. No ei tarvi ihmetellä, että miksi. Aivan mieletön. Kyllä se oli parinkympin putti. Joo. Mutta olin siis sanomassa ennen tuota huikeaa puttia, että siinä on aikamoinen tuommoinen hiekkalätäkkö tuossa korin ympärillä, että siihen voi heittää vähän rennommin sen kiekon menemään, niin se kyllä pysähtyy siihen aika lähellä. Joo. Sieltä sai Vänekin birdin. Lauri ottaa paarin ja Antti näytös kanssa paarin tiputtelevan siitä. Joo, tää oli sinänsä hauska väylä, että siinä ne harvemmin hävisi oikein kellekään, vaikkei tuohon saanut birdiä. Aivan. Että ne. Ellei sitten heitellyt tosiaan mandoa väärin. Joo. Sitten onkin mielenkiintoinen väylä. Elikkä se on tuo kori on tuossa
keskellä siltaa. Joo. Ja se on, jos sä satut osumaan sillä kiekolla tuohon sillalle, niin se on melko varmasti tuolla toisella puolella siltaa. Että niin, mä olettaisin, että kaikki tähtää tuohon dropparin eteen, johon siis joutuu, jos ei kiekko jää. No Oskari näytti siinä aika lailla täydellisen heiton. Aivan mieltä. Onko, pelataanko tää saarna siis? Ei ole saari, mutta niin siinä on kaikki tuossa ympärillä on auttia ja eiku onhan se saari. Niin. En vaan itse pistänyt merkille. Aivan. Elikkä koska siis ei käynyt mielessäkään, että heittäisin sitä tuohon johonkin muualle kuin tuohon dropparin eteen, mutta niin. Eli siis tuo puu osa tuossa ilmeisesti on nyt niinku pelissä. Siinä on hieman ennen sitä, niin siinä okay. Näkyy kohta tuota, niin, tuommoinen viiva tuolla haikeasti, jos näet tuossa hieman dropparin takana. Aivan. Siinä oli vähän liian vajaa, mutta ne, siitä otetaan pari korttia. Joo. Kaikki muut varmaan yrittää pirkkoa saada tästä. Oi, oi, oi. Onneksi ei lähtenyt rollaamaan. Joo, siis tuo on tosiaan tuo hauska tuo puualusta, että mä näin vaikka kuinka monta semmoista, että ihan että niin hiljaisella vauhilla tuli tuohon maahan ja sitten se liukuu tuonne toiselle puolelle. Lauri ottaa birdin sieltä ja Oskari näyttäisi kanssa ottavan birdin. Sitä Oskari vähän syttynyt tässä takaysillä. On joo, 5 alle pelaa tämän takaysin ja vielä yksi väylä pelaavattakin. Kyllä. Eli Lauri johtaa Väinö toisena, Oskari kolmantena ja Antti neljäntenä tässä heittuessa. Ja kun on pari väylä jäljellä, on aikaa taas muistuttaa siitä, että patreon.com/discgolffinland on oikea osoite siihen, että jos haluaa tukea meidän taivalta tässä Frisbee Golf-videoiden maailmassa. Mitä enemmän sieltä saadaan tukea, sitä nopeammin ja laadukkaammin saadaan näitä videoita tuotettua. Ehkä joku päivä mäkin myöskin englanniksi. Niin varmaan. Mitä sä oot, Rauli, mieltä tästä väylän 18 asettamista haasteista? Se on tää on avausdraivi. Otat jonkun vakaan lätkä ja painat tuonne puitteen ohite. Ei oo, siinä on niin paljon tilaa, että se on tän tason kavereille. Mä pitää kahtoa, ettei se Oskari heittänyt heti pitkäksi sitä. Mä haluan poraava siellä. Meinas mennä siis takaa auttiin, jonne on tosi pitkä matka. Huhhuh. Mutta ne, tässä on siis niin paljon tilaa, että nämä kaverit kyllä varmaan naulaa tä aamulla ja illalla, että ei pitäisi olla sen kummempaa. Eli siinä on tuommoinen spotti, mihin haluaa heittää. Siitä heitetään lähestyminen tuonne vähän matkaa eteenpäin ja sitten vipataan korille. Aivan. Mutta niin eipä mennä nyt asioitten eelle ja katsotaan nämä drivit. Eli sieltä Väinökin laittaa. Väinö jää ehkä vähän sisälle tuossa. Ja sillä pääsee vähän pitemmälle. Niin. Vasuurille tämä on mielenkiintoinen varmaan. Katsotaan mitä sille tapahtuu. Pientä turnia laittaa. Mutta siinä ei olla ihan kaikista parhaimmilla pelipaikoilla. Mutta niin, siitä voi mennä puitten vasemmalta puolelta, että niin tuolla on kyllä mando, mutta niin se on niin kaukana, että se tuskin on kellekään tässä pelissä. Aivan. Ui, ihan autirajalle. Joo, siinä on hyvä lähestyminen. Eli tuossa pelataan tuommoinen kakkosheittona. Jaha, siellä tuli nopeasti, että out of bounds. Elikkä tuonne jonnekin prodigyn merkeille, lipuille tuonne. Joo. Yritetään heittää tää seuraava heitto. Kämmen näytti olevan suosituimpia heittoja, mitä itse näin tässä. Lauri palaa tietysti auton ylitä sinne keskelle väylää. Joo. Siinä oli niinku oikein esimerkillinen, että tässä ei ole enää pitkä heitto jäljellä. Että se on ihan joku tommonen 50-60 metriä ehkä, mitä heitetään kämmenellä tuommoinen pienehkö neppi. Kato, olipas hassut rollit tuossa väneen lähärissä. Ja sieltä sitten heitetään tätä kolmas heittoa tuommoiseen saareen. Aivan mielettömän. Ja tuo oli, Oskari ei muuten nähnyt sitä ollenkaan, sitä koria, taikka tuota saarta tuosta kulmasta. Joo. Eikä taida nähdä Laurikaan.
Hit and hope. Mutta se ei se näytä haittaava. Ei näytä haittaava. Ei tarvitse tietää edes, missä se korii. Vaan muistaa. Kunhan muistaa vaan. Katsotaanpas, miten vasuurilla siellä iso haiseri. Se voi olla syvällä. Ja se onkin, että siellä on tuommoinen... Takana ei ole auttia, mutta okay. Niin siellä on iso mäki. Aivan. Ja Väinöllä oli kaikista paras lähäri tässä. Siitä aivan mielettömän hyvää. Ja oli myös paras lähäri tässäkin. Tässäkin. Ja siitä golf-taputukset kaksi kertaa. Antti nostelee vaan siihen korille paaria varten. Ja tässä nyt näyttää siltä, että Lauri ja Väinö ottaa birdit ja Oskari Antti paarit. Joo, ja Oskari ottaa paarin siis autilla. Niin. Siinä alkaa olemaan pikkuhiljaa 18 väylää pelattu. Joo. Tää on ollut kyllä kiva näköistä frisbeegolfia katsottavaksi. Kyllä. Ollut tapahtumia. No on, ja siis näiden kavereiden tuo puttaaminen edelleen häikäisee mua niin hirveästi. Et se on kyllä mahtavan näköistä kahtoa, kun voi tuolta 20 joka kerta odottaa, että kyllä se varmaan menee. Joo, just ihan maailmanluokan tekemistä. Lauri pelasi komeen -10 tulokseen, eikä Väinö paljon jäänyt tuolla 9 alle tuloksella siitä. Oskarilla älyttömän hyvä takaysi antaa luvan odottaa kierroksilta 2 ja 3 samanlaista hyökkäystä nyt sitten. Antti pelasi paariin ja tää on varmasti, luulen, että Lauri ja Väne on varmaan oikein tyytyväisiä kyllä tähän ensimmäisen kierroksen pelaamiseen. Joo, ei tuossa nyt yli puolet väylistä on birdejä, niin kyllä siitä nyt pitää olla tyytyväinen ja siellähän se näkyy. Lauri sijalla 2, kyllä. Väinö jaetulla 3:lla, että niin kyllä siitä on hyvä lähteä seuraavaan päivään. Kyllä, just näin. Ja katohan, siellä on siellä 20 laittu mikrofonin kanssa Rauli Savela. No kato. 3 alle. Se on käytännössä, niin kerran mä oon tuossa samoilla tuossa noin niin teksteissä, niin kyllä mun pitää olla vähintään yhtä hyvää sitten. Kyllä. Samalla sivulla. Samalla sivulla. Kyllä. Ja tässä vaiheessa kiitetään. Meiltä tulee tämän ykköskierroksen lisäksi finaalikierros. Sanoisin, että 3. kierros, mutta niin... Niin, 3. kierros. 3. kierros. Niin kuin täällä on vain 3 kierrosta. Kyllä. Aivan oikein, Arttu. Näin on. 3. kierros tulee tässä pikimmiten myöskin samalla tavalla suomeksi selostettuna minun ja Raulin toimesta. Kiitoksia, kun katselitte tänään, ikään, ja ei muuta kuin hyviä heittoja vaan sinne. Yes, morjes. Heipäti hei.